tieraivossa autoilijat lampaa sinne vuohiin. Ja nyt menee sinne vuohiin. Oletko koskaan tavannut semmoista miestä, joka luulee tietämänsä kaiken? No kyllähän niitä on ja yllättäen ne on tosiaan, kaikki on miehiä, naisia näitä ei ole. Ja tuolta meidän toimituksestakin kyllä niitä löytyy, että neuvoja löytyy. Niin täältä löytyy toki joo ja sitten sieltä Esson baarista tietenkin. No, kyllä, se on uusiutuva luonnonvara, niitä on nykyään jopa ABC-baarissa. Ja hauskintahan siinä on se, että vaikka ne luulee tietämänsä kaiken, niin ei ne kyllä sitten ehkä tiedä. Mm-hmm. Esimerkiksi mä ottaisin tällaisen jutun, että pari talvea sitten huomasin tien varressa auton, joka oli mennyt pahasti hankeen. Ja sitten siihen tuli tämmöinen Besserwisser-mies paikalle ja meni neuvomaan sitten, että kuule, ota Jaska sieltä ne matot ja laitat sinne vetävien pyörien alle. Joo, kyllä, kyllä. Ne laitettiin sitten kyllä ihan, se oli etuveton auto, ne pantiin takapyöriä alle ja sinne se jäi hankeen. No miten se kuvailisit tämmöistä? Jos pitäisi kuvailla tämmöistä Besserwisseria, niin miten kuvailisit? No silloin talvella pomarfinit jalassa ja kesällä siinä on sandaalit, jos on sukat. Sitten on joku flanellipaita. Ja lippis vinossa liikkuu usein pakulla, usein hiasella. Mm. Mutta toisaalta eikö se kuitenkin ole kiva, että on tämmöisiä avuliaita miehiä olemassa? Se on tosi kiva periaatteessa, mutta niiltä saa sen neuvon ennen kuin ehtii kysyä, että se on vähän piinallista.